aloittaisin. Yllätys, taas on vapaakko kertoo naisista. Naiset, sitä joka oli mulle tärkeä. Se todellakin oli, ei tässä enää ole järkeä. Et puhu asioista mulle, jotka sua painava. Odotit hetken, jolloin upotat sen laivan, jossa ennen oli meidän, joka meitä ohjas elämässä eteenpäin ja nosti ylös pohjaa. Mutta mitä mä tein väärin ja missä meni vika? Vika tikitiski, tämä ei tästä enää tule kiva. Niin pitkä aika kulunut, niin vitun pitkä aika. Koko vitun vuotta meni peliin kaiken laita. En ikinä sua pettänyt, tajut sä en kertaakaan. Mut nyt pitää vanha rituaali alkaa kertaamaan. On silmissäni vertava ja havat oikein uudesta. Silti kaikki sanoo, että elämä jatkuu kuulemma. Haluatko tosiaan tän kaiken uudestaan? Taas kokea ja huomata kuinka rakkaus satuttaa. Haluatko tosiaan tän kaiken tehdä uudestaan? Taas kokea ja huomata kuinka rakkaus satuttaa. Eikö se tarkoituksella mä halunnut sua loukata? Vaikka oisin voinut 14 naista koukata. Koska ainoa rakas joka mulla